niinku humala. Kukaan nähnyt, että mä nukahin. Tää hierova tuoli. Aika kiva. Sunnuntai. Mitä silloin tehdään? Aika kauan oltu jo tää. Kuoli ilmoituksi. Hei! Nurmijärvi. Vai Hausjärvi vai mikä paikka tää on? Kolmilammi. Syke siellä. Villit butsit jalkaan ja menos. Toisaalta en mä tiedä minkälaisia nuo lavatanssipaikat on. Et kehtaaks me mennä mun vaatteilla, kun ne sanoo, että sinne voi mennä ihan minkälaisena itse haluaa. Syke, taikapuu. Style ennen kaikkea. Onks hyvä? Kameramessiin! Ja menoks!